Tinke täällä taas morjesta ja vuorossa jälleen kerran YouTube Dirt Rally Championship-sarjaa. Ja sitten olisi vuorossa Ruotsin rallin shakedowni. Ja katsotaan tästä lyhyestä videosta, että mitä kaikkea siellä oikein tapahtui. Ja kuka siellä nyt sitten sattuu olemaan shakedownilla nopea. Shakedownilla ensimmäisenä starttasi puolalaista Lotos-tiimiä edustava Kosiusko. Miehen paras aika oli 2.26,7. Jägermeister Volkkarilla seuraavana shakedownilla nähtiin Jari-Matti Latvala, joka myöskin hieman meni penkasta penkkaan toisinaan ja säätöjen kanssa oli hakemista. Ja no, Latvalan paras aika on 2.19,4. Myös Latvalan tallikaverilla Andreas Mikkelsenillä oli omat vaikeutensa hakea säätöjä. Paras aika, 2.21,1. Hyundain Thierry Neuville ajoi ensimmäisellä vedollaan parhaimman aikansa 2.24,5, mutta sen jälkeen olikin sitten hakemista säädöissä. Ei tunnu Sebastian Osierillä vieläkään kulkevan. Miehen paras noteeraus shakedownilta 2.45,8. Myös heidän Pattonilla oli vaikeuksia löytää kunnon säätöjä. Miehen paras noteeraus shakedownilta 2.31,9. Martin Prokopin paras aika shakedownilta tuli kolmannella ajokerralla 2.28,4. Caution line over two crests, left four over crest jump maybe 40 bump dip, left five continues for 80 over. Myös Robert Kubikan paras aika löytyi vasta kolmannella ajokerralla 2.28,1. Henning Sulbergin paras aika 2.19,1 syntyi miehen ensimmäisellä vedolla. 40, left three. Toinen norjalainen Ford-kuljettaja Mats Östberg ajoi 2.17,5 toisella vedolla. Ehkä hieman kaikkien yllätykseksi parasta vauhtia shakedownilla tällä kertaa piti Suomen Matti Rantanen Fordillaan 2.12,7. Tästä on hieno Rantasen lähteä tavoittelemaan Ruotsin rallin voittoa. Ja tässä shakedownin tulosluettelo kokonaisuudessaan. Olle Sandor ja Ken Blokin nimet puuttuvat. Sandorilla oli ongelmia vaihdelaatikon kanssa. Ja Ken Block romutti autonsa ensimmäisellä vedolla niin pahasti, että mieheltä jää koko ralli väliin.